Tässä jälleen aamuista tankkausta kohti kuntosalia, eli tuossa on tuollainen reipas taikina ja tästä paistetaan semmoinen muumitalotyyppinen kasa plättyjä. Että tällä kyllä jaksaa sitten, mutta voitahan tässä käytetään tietysti niin kuin aina ja punainen maito on taikinassa, mikä tekee tästä semmoista oikein tyylistä. Tuossa nyt virautetaan vähän taikinaa noin. Ja sitten mä käännän sen tänne. Nätti tulee kuin vehnäsäkki tästä. Joo, eli tässä on tätä aamupäivän lätynpaistoa, niin jaksaa puntilla heilua.